Hyvää joulua, rakkaat katselijat siellä vastaanottimien äärellä. Tänään on joulupäivä ja CPH sitä onkin ollut nyt erityisen kilttinä, niin täytyy muutama lahja tässä esitellä, mitä on tullut. Siellä on innokkaat fanit lähettänyt CPH näille Maija ja Pipe, onko aika tyylikkäät. Pitäisikö näitä ruveta oikein teettämään tämmöisiä? Jumalan kautta, olipa hieno. Kiitoksia vaan. Ja mennäänpä heti asiaan. Ja joku on tiennyt, että CPH sitä tykkää aika paljon keitellä kananmunia, niin tämmönen mikä tämä on? Kananmuna egg timer, eli siis tämä heitetään tonne munien joukkoon, siis kananmunien joukkoon kiehumaan ja sitten ilmeisesti mitä vähemmän tässä on punaista, niin sitä kypsempiä ne munat sitten on. Tää tulee nimittäin käyttöön ja tarpeeksi, kiitoksia vain. Ja sitten innokas katselija Jämsänkoskelta saakka on lähettänyt, katsokaapas nyt, Feberband Schellen Schange eli Springband Clamp Plyersit. Siellä ollaan tarkkana katsottu videota, kun setä on tapellut niiden letkuklemmareiden kanssa. Onko ne suomeksi nyt sitten, onko ne sitten jousiklemmareita vai mitä? Ja nyt on putki toi tämmöset. Aha. Siellä on tuommoinen. No tämäkin on hyvä, tämmönen joustava jutska. Mutta nämä on nyt vissiin sitten semmoset, millä saa niitä helkatin ärsyttäviä jousiklemmareita sitten napattua. Nuohon väliin ne napataan ja täällä on nyt joku systeemi, tämmönen lukko. Oho. On niin innossa, ettei pysy kalut kourassa. Tämä on mielenkiintoinen ja... Ai että, tuskin mä otan päästä kokeilemaan. Elikö sä tiedät täällä remonttia sitten? Sitä varmasti tulee. Kiitoksia, valtava suuri kiitos ja terveiset sinne Jämsänkoskelle. Ja sitten Tukkihan on myös tuonut Fokukselle lahja. Fokuskaan ei jäänyt ilman lahjaa. Mä melkein arvaan kyllä mitä täällä on. Milläs me nyt tää revitään auki lipeksillä? Ei. Olisiko täällä jotain? No niin, ne meni sinne. Ne löytyy sieltä. Milläs mä nyt nää? Tossa on sakset. Mitä löytyy Fokuksen paketista? Ai että. Katsotaanpas tuosta ensin. Täällä on ainakin piuhoja. Siinä on jonkinnäköistä johtosarjaa. Siinähän on vanha kunnon RCA-kaapelia ja mitähän täällä on? Täällä on kans joku RCA-kaapelityyppinen. Sitten tässä on joku... Hetkinen! Tässä on kamera. Tässä on kamera. Mikähän juttu tää on? Voisiko täällä ruveta OnlyFansia sitten tekemään tällä kameralla vai mikähän tuo? Nythän tulikin mielenkiintoista tästä. Sitten täällä on ruuvit johonkin. Olisiko ne sen kameran kiinnittämistä varten? Siinä on valmiiksi vähän paketti rikki. Miten tämä nyt kuuluisi avata sitten? Tuoltako? Tuosta niin. Mitäs täältä löytyy? Diplamuovia! Ai että tää on kiva. Painakaa peukkua, jos joku muukin tykkää napsutella näitä diplamuoveja. Jaha, lisää piuhoja. Nyt on melkoinen. Heija. Jaha, ja täällä nythän tässä on joku muovikäikäle. Joo, siinä on joku, onko uusi spoileri Fokukseen. Täällä näkyy elektroniikkaa. Oi että! Siinähän on uusi multimediakeskuksen kehykset. Siinä on volyymeja, on-offia ja onkohan tuossa tasauspyörästön lukko on varmaan tosta, joo. Ja täällähän varmaankin sitten täytyy olla näyttö. Sanoitko sä hukkaat tän tuossa?
Joo, no kun ei nyt malta, kato kun... No niin, mutta kun ei nyt pysty. Ai että. Car Smart Navigation System. Junsul. Junsul kuulostaa, että ei ole ehkä Made in Finland. Junsun with your car life. 9 inch. Eli tää on 9 tuuman näyttö. Eli se nyt varmaan sitten tulee, että no kai se pitää tämäkin aukasta ja katsoa, minkä näköinen se tämä on. Tässä se onkin, kuulkaa, palapeli, kun tämä ruvetaan fokukseen kasaamaan. Noita piuhoja oli sen verran tossa, että se voi mennä pian sormisuu. CPH, sitä on kyllä näiden poppivehkeiden kanssa 20-25 vuotta sitten. Niiden kanssa on kyllä touhuttu enemmän ja vähemmän, mutta eihän silloin tämmöisiä hienoja laitteita ollut. Silloinhan oli, CD-soitihan oli silloin uusinta uutta. Mutta nekin on kaikki tuolla muuten tallella, supparit tuolla ja vahvistimet ja piuhat ja kaapelit, että senkin vaan löysi autoon, mutta kun olosuhteiden pakosta, kun nyt tarvii tuolla kontissa olla vähän tilaa, niin ei mahu supparit sinne. Pitäisi semmoinen harrasteauto hankkia kyllä mihin. Täällä on näyttö, kyllä. Ai että. Tästä sitä kelepaa musiikkia kuunnella. Uutisia ja... Tästä voi vaikka YouTubea kahtella sieltä Glockpointer Hilliä. Parkista tietenkin ajaessahan ei missään nimessä. Semmonen. Tämähän pitäisi tässä ruveta joulunpyhinä sitten asentelemaan tuonne Mordiin. Painakaapa kuulkaa peikkoja ja laittakaa kommentteja, jos haluatte videota, kun tämä aparaatti tuonne fokukseen asennellaan. Mulla ei mitään hajuakaan, että miten tämä sinne laitellaan. Näitä piuhoja on niin perkele hirveästi, että huh. No, tätä täytyy ruveta opsikelemaan. Tässä ei muuten minkäännäköisiä ohjeita mukaan. Ei ole mitään ohjepaperia tässä, ei minusta ole. Ei oo. Se on tästä sitten vaan ruvettava mututuntultamalta varmaan sitten rassaamaan. Mutta nyt, hei, oikein hauskaa joulun jatkoa ja laittakaa tosiaan peukkua ja kommentteja, jos haluatte tämän. Näette, kun koitetaan tämä hajottamatta saada fokukseen. Hei hei!